Kurttilan lomamökit sijaitsevat Utajärvellä puhdasvetisen Oulujoen törmällä. 4 ympärivuotiseen käyttöön soveltuvaa 8 hengen mökkiä tarjoavat rauhallista majoitusta Pohjois-Pohjanmaalla. Yksi mökeistämme on allergiaystävällinen. Miljö on ihanteellinen paikka rentoutumiseen, rauhoittumiseen ja lepoon. Jylhän kaunis luonto tarjoaa mahdollisuuden erähenkisiin harrastuksiin, kuten kalastukseen, marjastukseen, metsästykseen ja vaellukseen sekä veneilyyn. Meiltä saat vuokrattua myös varusteet. Lähistöltä löytyy uimapaikka laitureineen sekä rantasauna, kota ja laavu. Tilan eläimet, porot ja koirat sekä lehmät ovat seurana ja iloina lomaileville. Suosittu paikallinen nähtävyys on Suomen suurin puurakenteinen riippusilta Oulujoen yli. Tervetuloa nauttimaan luonnonrauhasta Oulun seutukuntaan Utajärvelle. Kurttilan lomamokit.fi.